Siinä on käyttövesiputket. Edessä on 6 lämmintä. Ja takarivissä on 10 kylmää. Siinä tulee kuivakaivo. Tuonne tulee kurasyöppö, niin sen takia tuo on vähän matalempana ja piilotettu. Tulee kuivakaivo tuohon teknisen tilan eteen. Tuolla on saunassa olevani ulkovesipistoke. Tuossa menee kodinhoitohuoneen allas. Tuossa on nuo mustat, niin ne on syöttöputket. Ne menee eteisen kaappiin. Lattialämmityksen syöttöputket. Tuossa on vesijohto suojaputkineen. Ja tässä on maalämmölle syöttöputket. Tää menee näitä. Tuossa on lattiakaivo ja siitä menee poistoputki pesukoneelle.